No niin, nyt pitäisi tämä saada takaisin kokoon. Katsotaan sitten vielä mitä tehdään muuta. Mulla on tässä tätä himyyliä. Tuo on putsattu sitten vähän brake cleanerillä ja kaikin näköisiä. Ruvetaan koittaa tekemään. Eka kertaa. Viimeinkin mä pääsin perille tästä. Tällä vähän lämmittää, niin sehän menee sillä kyllä mulla jäi tänne pari tämmöstä. Tuollakin on. Tää koittaa muuta tasoa. No. Olisi se voinut aloittaa jostain helpommastakin. Olisi ensimmäinen valmis. Vähän on ruttua tuolla sivuilla, mutta ei voi mitään. Kyllä se ihan hyvä on. Jarrut. Pitää tyhjentää tuo ja vaihtaa nesteet muutenkin.
Justa mä tuossa huomasin, että eihän mulla ollut toiselle puolen tätä ollenkaan. Nythän se pitäisi tehdä. Siinä on justiinsa sopiva pala tuo. Pitää koittaa tuosta vääntää semmoinen. Sivuvehe. Eihän se mikään kaunis ole, mutta on se nyt melkein paikallaan. Akku paikalleen, niin voi kokeilla antaa valoa. Takalamppu. On melko huonossa kunnossa. Täältä näköjään puuttu pohojakin. Entä jarru? Toimii. Tai ei sillä mitään muuta valoa sitten palaa. Eli tämä ei varmaan saanut maita tuolta. Nyt mulla on ongelma vaan nämä. Nämä lähti tuolta johtojen päästä irti. Niin. Jos käytetään näitä. Tehdään nauloista uudet päät ja kolvataan kiinni noihin johtoihin. Tuosta läpi ja vähän sukkaa päälle, niin kyllä on hyvä. Pikkusen löin tuossa vasaralla läjään noita, että ne ei tule ulos. Siinä on nyt tinaa. Sitten tuo sukkamaan päälle, niin avot. No niin, se on siinä. Parempi kuin tehtaalta tullessa.
Ei se nyt niin paha ole. Joo. Tässä kortissa täällä on joku venttiili, niin se ei vissiin nyt päästä siltä ilmoja pois ja se tekee semmoisen ilmakuplan tonne tankkiin. Sitä on vähän sääjetty. Eli mulla on tämä vanha lamppu tässä. Sitten on 12 voltin laturi. Pistän tuo maihin. Toimii tuo. Tämä ei toimi, eli pitkät toimii. Siinä on joku vika vissiin tuossa lyhyissä. Mutta jos mä laitan tämän siihen tilalle, eli se on 3 nappaa, niin tuo on maa. Sitten tuo on vissiin pitkä valo ja tuo on lyhyt valo. Kokeillaan laittaa tämä tuohon skootteriin. Nyt on tuo lamppu tuolla H7 kun se oli. Eli meisseli vaan tuohon ja lyö isommaksi, niin se on hyvä. Jos se ei ole sopivia. Pitkä, lyhyt, pitkä, lyhyt. Toimii ne. Sehän toimi. Oli vähän laiskan puoleinen, mutta mittari ja kaikki toimi. Eli patentit oli ihan onnistuneita. Hyvä se on. Nyt se saa seistä tuossa kesään asti. Tämä helvetin lattia, miten tämä on? Että ne passaa, jos on väärinpäin. Vai? Voi helvetin. Jaha.
Ne on vilkun johon väärinpäin. Perkele! Miten vituusa tämä sankkaa? Jaha, missähän meillä valoja? Ei auta kun käyttää irti tuota perkeleen. Ei saatana, se on tämä. Ei tästä saatana. Tämä on ihan perseestä. Nää on paska. Sehän lohkeisi tuota tietenkin. Laitetaan liimaa. Ja se on niin justiinsa tähän mukaan. Se oli helvetin hyvä tuo ensimmäinenkin, mutta ne oli vaan kaikki väärällä puolella. Pistetäänpä uusiksi tälle puolelle. Tämä lamppu on rikki. Mä taidan tehdä tähän vaan semmosen jonkun päällysteen, niin kokeillaan sillä. Oiko se on kaunis.